No hyvä on. Sehän oli jouluaikaa, kun me Miinan kanssa tavattiin ensimmäisen kerran. Ja mulle sattui sitten semmonen pikkunen tapaturma. Varokaa, siis varokaa, kun töyssyt sattuu niin. On meillä kiire, tuskin aikaa tunteisiin. Hei joulurauha, tunne täällä hoitsut lain. Mut kirvelee ja polttaa tuskaa. Seis tuo menon ruikutus, nyt kuvaan astuu lääketieteen siunaus. Voi mua poika parkaa, on kipu suunnaton. Sä meille heti kerro, missä vaiva on. Noin sairaan vammakyynikoita naurattaa. Mä saavun tuskasi voin lievittää. Voi poika parka, voisko auttaa tää? Että se